No niin, ja tunnelman käsin kosketeltavissa, kun ollaan pääsemästä nauttia tätä finaalia. Ja kyllä, nautitaan hyvästä jalkapallosta. Ja kyllä, sieltä passaa. Kyllä, seinä syöttää toiseen eteen. Ja sieltä, se on maali! Se on maali! Shit regardless. Good organization, the match all on time, so it's perfect. Only the weather, man. The event is good. Happy so far. Now it's just a matter of getting this last game done. If we win, we go through. Hey! But if we don't, Hymyileviä ihmisiä, monikulttuurisuus kukoistaa. Suomen kielen lisäksi täällä on paljon englantia, olen myös kuullut puhuttavan myös ranskaakin täällä. Sanaakaan en osaa, mutta excuse moi si. Tapahtuma on ollut aika 5/5 ja mun mielestä näistä saisi olla enemmänkin. Sitten ihan hyvät järjestelyt, että banaania ja vähän energiajuomaa ja musiikkia, että kaikilla hyvä fiilis. No niin, ja lohkopelit on nyt tässä vaiheessa pelattu ja jatkoon menijät on nyt selvillä. Joukkueet ovat nyt valmistautumassa ja nyt alkaa ne tosipelit. Tunnelmaan käsin kosketeltavissa, kun täällä Porvon omassa Copa Amerikassa joukkueet kohtaavat. Ja fiilis nousee, Snider laukoo ja ei laulunut vielä, ja nyt sieltä tulee maali ja laukoo ja se maali, ja se on muuten maali! Yes! Jes, tätä hetkeä on odotettu. No niin, elikkä finaali on lähtenyt käyntiin. John Cena erittäin raavas, raskaan sarjatason joukkue. Viruvalkea tiimi, joka huhuen mukaan koostuu erittäin monesta sinkkumiehestä. Varsinkin Mikko Huittinen, joka nousee nyt oikealta laidalta. Oi ja pujut! Sieltä ensimmäiset pujut! Ja Englannisankari tulee ja ei mitään, siinä sovinnon kättä annetaan toisilleensa. Nyt se saadaan tässä ensimmäinen vapaa potku aikaiseksi. Onko Edu, joka passittaa? Edu on tähän mennessä antanut erittäin kovia, mutta myös Snyderi on myös vaarana tuolla. Pystyy tehdä omia ratkaisuja suoraan tonne. On varmasti tiedossa Johnson leirillä. Ja Edu antaa ja loukoo ja oikea takakulma! Aivan upea! Aivan mieletön!
Ja nyt kyllä hieman rumaan näköistä tullaan takapäin selkään. Mutta kaverit ei luovuta. Mitä tehdään? Tuomari ei vihellä. Oltiin rangaistusalueella ja tuomari ei vihellä. Kantapää kikkaa Laaksolle ja Laakso pujojen kautta ehdottomasti. Ja sieltä 10. Mikä ratkaisu? Vetää, saa ja sieltä maali! Se on siinä, siellä 2-0! No sieltä Edu taas! Sieltä Edu tekee maalin ja nostaa Viru Valkeen 3-0 johtoon. Edu löytää Huittisen, antaa vastaan, rinnalla valtuu, päällä haltuu, jalalla haltuu ja sen jälkeen syöttö ja Laakso ja maailman torjunta! Mitä? Kuka on tämä kaveri? Tuomari viheltää pelipoikki ja Viru Valkee vie voiton 4-0! Tiukan kamppailun jälkeen Viru Valke otti kaikkien aikojen ensimmäisen Hepocupin mestaruuden.